Moi. Uskalla uskaltaa. Näinä aikoina, kun ollaan herkistytty, että ihminen on aika herkkä tänä päivänä ja se on hyvä asia. Se voi alkuun olla vähän hankalaa, mutta niin kuin, kyllä se aina helpottuu päivä päivältä, hetki hetkeltä. Et kyllä muakin jännitti tuossa, tai mua jännittää nytkin, mutta mä teen silti. Ja mua jännitti, mä aloitin striimaa ja testasin vähän Pokemon-peliä, mutta ajatuksena oli vaan se, että mä niin totuttelen kameraan, että ei jännittäisi niin paljon. Koska mistä sitä tietää, vaikka sitä joskus saisi seuraajia niin paljon, että voisi alkaa striimailemaan jotain tai mitä ikinä sitten tekeekään. Ja elämässä aina pitää uskaltaa joka asiaa niin kuin kokeilee ja tälleen. Että menee vähän ihmisten ilmoille ja näin, että vaikka se kuinka jännittää ja juttelee tuntemattomille ja mitä nyt kaikkea. Että maailma tarvii sua, kuuliko? Kannattaa olla siis rohkea. Moikka!